saata... Mun korva aukes. Mä oon hiljalleen toipumassa nielutulehduksesta, korvatulehduksesta, silmätulehduksesta ja vaikka sun mistä ihmeitä ebola. Mä löysin jopa jotain tavallaan julkaisukelpoista mun koneeltani. Tää kuulosti tosi väärältä jotenkin. Tarkoitus on nyt siis dupata sama kohtaus, mut kolmella eri tyylillä. Ja tän tarkoituksena on näyttää, miten paljon ääni tai eläytyminen voi vaikuttaa hahmon olemukseen ja kaikkea tällaiseen, you know. Mä näytän teille esimerkin, niin tiedätte konkreettisesti, mistä on kyse. Mä aion dupata tän kohtauksen Pieni merenneitä ja Pärsky. Ja me voitais aloittaa sillä, että miltä Pieni merenneitä kuulostaa se lapsi äänellä ja miltä Pärsky kuulostaa jollain typerällä mörellä äänellä. Voihan verkko! Voihan verkko! Oletko koskaan nähnyt mitään näin ihanaa? Wow, magee! Mutta mikä se on? En tiedä, mutta Joonas kyllä tietää. Mikä se oli? Kuuliko se jotain? Mikä tää on? Ariel! Pärsky, ota rennosti! Oh my god! Tota ei voi ottaa tosissaan nimenomaan. Sitten tulee automaattisesti piladuppimeininki. Okei. Ariel on teini. 16-vuotias käsittääkseni. Joten entä jos tehdään semmonen vähän sellainen, tiettäkö, vähän nasaali ääni sellainen. 16-vuotias teini, mä pystyn tekemään mitä vaan. Mä luulen, että se vaikuttaa Arielin olemukseen silleen negatiivisella tavalla, että se ei olekaan enää ehkä sit niin sulainen, ihana. Ja mä teen Pärskylle vaan mahdollisimman ärsyttävän äänen, okei, joten kokeillaan tätä. Voihan verkko! Voihan verkko! Oletko koskaan nähnyt elämäsi aikana mitään näin ihanaa? Wow! Mone! Mutta mikä se on? En tiedä, mutta Joonas kyllä tietää. Mikä toi oli? Kuulitko jotain? Mikähän tämä on? Ariel! Pärsky, ota rennosti. Tehdään Arielista nyt ihan täysin eri hahmo, nimenomaan hahmo, ja hahmolle luodaan hahmonomainen ääni. Tällä kertaa se on jotain tämmöstä. Jotain, joka ei käy millään tapaa järkeen. Okei, okay. Pointti tässä on edelleen se. Näyttää vaan, miten paljon hahmo voi muuttua ja sen olemus pelkän äänen avulla. Ja sama juttu Pärskylle kans. Mä pahoittelen jo etukäteen, mä oon tehnyt tälle näköjään todella raivostuttavan kimeän äänen. Voihan verkko! Voihan verkko! Ootko sä nähnyt ikinä mitään näin kaunista? Make! Mikä se on? En mä tiedä, mutta Joonas kyllä tietää. Mikä se oli? Kuuliko se jotain? Mikä tämä on? Ariel! Pärsky, relaa vähän. Sit se tärkein, eläytyminen. Suomalaiset ollaan niin monotoonista kansaa, joten viimeinen klippi on nyt siis järkevät äänet, mutta ilman minkäännäköistä oikeaa realistista eläytymistä. Joten me katsotaan. Voihan verkko! Voihan verkko! Oletko ikinä nähnyt mitään näin kaunista? Magee! Mutta mikä se on? En minä tiedä, mutta Joonas kyllä tietää. Kuulitko? Kuulitko sinä jotain? Mikä tämä on? Ariel! Pärsky, rauhoitu! En tiedä, mutta Joonas kyllä tietää. Tämä saattaa olla vähän random, mutta mun mielestä on ihan hauskaa, mielenkiintoista kokeilua. Mikäli tämä teitä kiinnostaa, niin mä teen tätä ainakin vapaa-ajalla kokeilun halusta. Mutta jos haluatte nähdä lisää tämän kaltaisia duppitestisarjoja, niin kommentoi tuohon alas, mistä klipistä tai hahmosta te haluaisitte nähdä ja saa ehdottaa tyylejä. En millaisia äänejä tai murteita tai mitä tahansa tuleekaan mieleen, niin katsotaan millainen vaikutus niillä sitten on niihin hahmoihin. Joten hei! En mä tiedä, mä oon jotenkin tosi ruosteessa, kun mä piin parin viikon tauon videoiden tekemisestä. Mutta toivottavasti tykkäsitte. Mua vähän arveluttaa julkaista tää, mutta kiitos kun katsoitte ja me nähdään taas aivan pian. Eli moikka moi!